Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Mä tuossa nyt sitten kuuntelin taas Mika Aatola, oli, oliko se puheena ohjelmassa haastatteluna. Ja... tämä on nyt kyllä hyvin mielenkiintoista. Siis, pu... Ottakaa nyt huomioon, mä vaan siis ajattelen ihan niin kuin ulkopuolisena tarkkailijana. Katsoin hänen puhetekniikkaansa ja sitä, mitä hän sanoi. Mun mielestä hän sanoi sellaista niin kuin ympäripyöreitä, mitä esimerkiksi poliitikot sanoo. Mä luulen, että se hänen suosionsa on juuri siinä, että kun hänellä ei ole mitään vastuuta, kukaan ei tarkasta mitään, mitä hän sanoo, ja hän kuitenkin puhuu selvästi politiikkaa. Hän siis edustaa tätä vallalla olevaa poliittista käsitystä, mikä se nyt sitten milloinkin on, mutta kyllähän se tämmöinen vihervasemmistolainen ajatusmaailma on, eihän hän ainakaan sitä torju. Eihän missään tapauksessa esitä mitään niin sanotusti oikeistolaisia asioita. Hän on varmasti ihan Joe Bidenin vankkumaton tuki, Mä hän ei negatiivista sano Joe Bidenista, ei sitten yhtään sanaa, vaikka maailman melkein sekaisin. Ja niin ajatelkaa, että meillä on asiantuntija, joka ei mitenkään noteraa, että Joe Biden on ihan sekaisin, eikä, eikä hallitse tuota presidentin hommaa enää ollenkaan. Ja kaikkialla maailmassa Joe Bidenille nauretaan, ja lisäksi kaikki Pohjois-Korea ampuu nyt näitä ohjuksia, ampuu jo Japanin yli, ampuu sinne, ja Kiina pyrkii, kaikki pyrkii, ja Venäjä hyökkää, ja suunnittelee yhteistoimintaa Pohjois-Korean kanssa, tai se tekee, ja Iranin kanssa, kaikki on löytänyt, kaikki Yhdysvaltain viholliset on löytänyt toisensa, eli yhteinen nimittäjä on Joe Bidenin kyvyttömyys ja tietysti hänen puolueensa. Siis ei hän puolue hänet on sinne junaillut. Ei ei, ei, ei niinkään Amerikan kansa, koska Amerikan kansa äänestää eh, sitä puoluetta kuitenkin. Se puolueen jako on niin voimakas. Ja varsinkin kun me nyt tiedetään, että siellä on siinä mielessä huijausta, että nuo esivaalit, niissä ei saatu edes tuloksia osassa esivaalissa, niin mikä demokraattinen prosessi se on. Ja aluksi Joe Biden ei saanut edes kannatusta ja muut vetäytyi. Mikä sai heidät vetäytymään? Ja näin se junaltiin. Ja sitten se, että tämä Joe Bidenin pojan Hunter Bidenin tietokone, niin se kiellettiin, että sen kovalevo olisi tallella ja se paljastaisi arkoja asioita, jotka ei ole eduksi Joe Bidenille. Ja pelkästään, että se tietokone, kun se kiistettiin tässä mediassa, myöskin Suomessa taisi olla, että käytiin kampanja, että ei sitä ole olemassa, että se on venäjäistä propagandaa. Niin, niin kun se on olemassa, niin pelkästään se olisi ratkaissut nämä vaalit kirkkaasti tuota, niin tämän mörön hyväksi. Koska tilannehan oli se, että nämä ihmiset ilmoittivat, että he olisivat äänestäneet joko mörköä tai sitten jättäneet äänestämättä. 40 prosenttia muistaakseni joka tapauksessa oli iso prosentti. Ja niin, niin tuota, ja tämmöisiä asioita, että e, kyllähän se on selvää, että siinä on ollut monenlaista tällaista filppiä. Ja nyt sitten niin tämä, e, Mika Aaltola ei puhu semmoisista asioista mitään, ei, ei, sitä saa mitään tolkkua, mitä hän puhuu. Hän on ihan e, Jordania ja hän on... Luennos sillä tavalla ylimieliseksi taas. Hän oli välillä pikkusen, sanotaanko. Se vähän luulee, että se johtuu hänen epävarmuudestaan. Hänellä on jotenkin vaikeuksia lauseiden muodostamisessa ja muussa, niin se tekee sitten, että hän niin ottaa tämmöisen ylimielisen asenteen. Mutta ajatelkaa tosiaan, että me ollaan nyt Suomi, jos joku, kun puhuttiin, että onko demokratia vaarassa, jos republikaanit pääsee valtaan. Mutta nyt näyttää siltä, että Suomessa ei oikeastaan keskustelulle arvo keskustelusta puumattakaan. Ei anneta enää mitään sijaa. Meillä siis on keksitty tämmöinen ulkopoliittinen instituutti, jonne värvätään koko ajan niitä vähiä keskusteluja, joita voisi olla. Ja sitten Aleksanteri-instituutti, siellä lähinnä sitä ja jotain muuta Eli näyttää siltä, että ulkopuolinen instituutti on aika vahvasti sosidemokraattian hallussa ja taas tämä aleksanteri instituutti vasemmistoliiton. Ja tietysti tilanne on se, että kokoomus on vähän epäselvä, että mikä se kokoomus oikeastaan on. Siellä on se liberaali suunta on varmasti ö, hyvinkin vasemmalla ja, ja niin poispäin. Mutta se nyt on oma juttunsa. Mutta joka tapauksessa niin meillä on nyt täällä aika erikoinen tilanne koko Suomessa, että meillä ei niin kuin voida keskustelua enää käydä ollenkaan. Siis on etukäteen sovittu, että koko ajan niin sanottuja asiantuntijoita vyörytetään, jotka on ulkopuolisesta instituutista tai vastaavasta. Ja he voi puhua ihan asiaa tai aivan asian vierestä, mutta kaikki on valmista. Ihmisten ei tarvitse, Tämä on niin kuin aivopesua. Ihmisten ei tarvitse ajatella yhtään mitään. Ja täällä munkin kanavalla niin näkee sen aivopesun tuloksen, että on joitakin ihmisiä, jotka tuota, jotka ottanut yhteyttä, niin niillä on se ongelma, että ne näkee, että kaikki oikeisto on pahasta. Oikeisto tekee ja ne on rikkaiden puolella. Täs ei ole mitään järkeä, koska mä tunnen paljon vasemmistolaisia ja olen ollut tekemisissä. Ja kuka tahansa, joka tuntee, niin vasemmistolaiset on ihan varsin varakasta väkeä. Varsinkin heidän nämä vanhemmat ihmiset ja kannattajat. Niin eihän se ole vasemmiston idea oikeasti ajaa köyhien ja, sorrettujen asema. Kyllä se on niin, että Suomessa on vain kaksi puoluetta, jossa on selkeästi näitä köyhimpiä ihmisiä, Sorretussa asemassa oli on perussuomalaiset ja kristillisdemokraatit. Olisi aika luonnollista, että ne niin enemmänkin ajaisivat köyhiä ja sorrettujen ihmisten asiaa. Mutta tämä, tämä koko homma on niin kuin täysin vääristynyt ja ollaan jossakin ihme poteroissa, joita, joita ei mihinkään enää tarvita. Kun sen sijaan meidän yhteiskuntaa pitäisi kehittää ja meidän... Vier vasemmisto ei kykene kehittämään. Se on näyttänyt nyt, se on saanut olla nyt kohta neljä vuotta, kolme ja puoli vuotta yli vallassa. Ja se ei ole saanut aikaan oikein mitään. Sitten sanotaan, että nämä aikaisemmat oikeistohallituksetkaan, sitä, ja siis, siis tämmöistä ihan selkkaa soopaa. Siis kysymyshän on siitä, että, mikä tässä on unohdettu, että vasemmisto pelaa toisten rahoilla veronmaksajien raolla. ja käyvät veronmaksajien kukkarolla ja itse hyötyvät siitä törkeästi. Koko ajan uusia virkoja, asemia, avustajia, iso lauma, kaikkia muuta. Ja todella ovat tuommoisia rikkaita sampania sosialisteja. Sanna Marinkin käy siellä lomia viettämässä luksuspaikoilla, missä on vilmitähtejä ollut ja kaikkea tällaista. Että tämäkö nyt on sitä nykyvasemmistolaisuutta? Siis ongelma ei ole sinänsä vasemmisto, vaan sen nykyinen tila. Siitä on tullut sellainen porukka, joka on kaiken kehityksen, edistyksen jarru, koska he ovat jääneet niihin vanhoihin poteroihin. He yrittävät suojella niin ammattiyhdistyksessä, hallituksessa, missä tahansa he ovat, he yrittävät suojella näitä omia etuoikeuksiaan ja asemia, kun yhteiskuntaa pitäisi kehittää. Ja nimenomaan pitää huomioida ne köyhät ja ahdistetut ja koulukiusatut ja muut. Ja tämä meidän peruskoulu on ihan silkkaa soopaa. Sen tulokset, mitä sillä aikanaan saavutettiin, niin ne eivät ole ollenkaan verrannollisia. Siis ensinnäkin ne luokat, mulla on kerrottu, niin ne valikoitiin sillä tavalla jo tarkoitushakuisesti ja ne kriteerit ja kaikki järjestettiin, että ne oli Suomelle edullisia, koska meillä ei ollut myöskään niin ei otettu maahanmuuttajia, jotka taas muissa maissa on ollut, joilla on ollut vaikeuksia opiskella kieltiä ja muuta. Mutta oli mikä tahansa, niin tämän hallituksen aikana on koulu, koulujärjestelmä rumahtanut, siitä ei enää, sitä ei voi pystyä enää pelastamaan. Ja sitähän se Liv Andersonkin pelkää, että että se hoksattaisiin. Ja sen takia me pitäisi niin kuin kokonaan lähteä rakentamaan sitä uudella tavalla, jossa siis tulisi huomioon näitä yksityiskouluja, koska ne motivoi ihmisiä, niin opettajia, kuin koko henkilökuntaa ja lapsia, että niihin pyritään. Ja ne on erikoistunut johonkin, ja niiden valtion avut pitää olla niin, että ne on ihan samanlailla kuin yleisetkin koulut. Niin silloin se toimii. Silloin köyhän lapsi voi mennä sinne erikoistumaan ja viis välittää näistä höpötyksistä, mitä nykyvasemmisto puhuu, sen jälkeen kun he itse saavat ajatella omilla aivoillaan ja nähdä eteenpäin tulevaisuuteen. Ei tässä enää tarvita vanhoja poteroita. Se on kuolemassa tämä vasemmisto kokonaan. Ja nyt sitä Sanna-Mariin yritti saada sitä tämmöiseksi pileaatteeksi. Mutta kyllä ne osaan on saanut muutkin puolueet pilettää, että ei, se, ei sekään oikeastaan, ei se mitään ratkaise. Ei alkoholihuumeet, pilettäminen, juhliminen, niin ei se ole mikään elämän tarkoitus. Ja valoa vähän pitää. Siis jokainen tajuaa, että sellainen, joka tekee ahkerasti töitä, hän tarvitsee ei mitään yöiden valomista, vaan nukkumista ja sillä tavalla tulee hyvinvointi. Nyt on syntynyt tämmöinen, että Suomessa hyvin monet valvoo kaiken työt. Se on ihan ymmärrettävä vanhemmille ihmisillä, kun on unihäiriöitä ja se on, se on eri asia. Jos ei ole enää esimerkiksi työelämässä, niin totta kai silloin voi nukkua vähän eri rytmillä. Mutta silloin, jos on varsinkin vastuullisissa tehtävissä, niin täytyyhän olla siinä kunnossa, että niitä tehtäviä todella voi hoitaa. Eli kyllä tämä on aika erikoinen juttu, että siis meiltä on viety mahdollisuus itsenäiseen ajatteluun. Meille heti työnnetään joku niin sanottu asiantuntija, joka sanoo meidän puolesta. Ja se näkee, puheen puheenaihe ja näitä, mitä nyt on futukasti ja muuta, niin nämä toimittajat, nämä nuoret kaverit, niin ne ei haasta ollenkaan näitä. Ne ei ole mitään... Ää, tuota, tämmöistä niin kuin hot dog on pipi jossa ihan kovasti haastetaan se haastateltava. Nämä on vaan tämmöistä, että kaikki käy. Ja tämä mahdollistaa sen, että tämmöinen huijaus on mahdollista. Eli huijaus on siinä, että erilaisia ajatusvaihtoehtoja, näkökulmia ei tarjota mahdollisina vaihtoehtoina. Ja vaihtoehdottomuus on diktatuuria, se on sitä epädemokratiaa, ja tähän kohti tässä ilmeisesti pyritään. No, toinen päivä huhtikuuta me voimme näyttää, että, että me emme usko tähän satuun, ja meidän vaan, on vaikea vaan, että koska tämä järjestelmä on niin ovelasti laadittu, se tulee sieltä Amerikasta, eli mihän siihen nähdään, Käyttää mukaan asiantuntijoita koko ajan, jotka ovat siis tämän yhden puolueen agitaattoreita. Ja ne, jotka sitten sitä katsoo, niin voivat saada vain ne näkemykset. Mutta Yhdysvalloissa myöskään tämän entisen demokraattisen, nykyisen epädemokraattisen puolueen kannattajatkaan eivät usko siihen tänään. <laughs> He vaan kannattavat sitä historiallisista syistä tai, tai sen takia, että jotka ovat radikaaleja, niin heidän on, jotka panee kaikki arvot pärekoppaan, niin ainut kanava, kun ei ole omaa puoluetta, niin on tämä epädemokraattinen puolue. Ja tilannehan on se, että se syy, miksi tämä republikaanien ja tämän entisen demokraattisen puolueen, se ongelma on siinä, että tämä entinen demokraattinen puolue, se ei voi menettää niitä radikaaleja, joita on noin 30 prosenttia, 2 -30 prosenttia. Se on siis noin 15-10 prosenttia Amerikan väestöstä tai äänestäjäkunnasta. Niin jos se menettää ne äänet, he menettää kaikki vaalit. Ja sen takia he joutuu niin kuin, niitä radikaaleja tyydyttämään ja yrittää hämätä niitä, että ei ainakaan taloudellisia suuria minimipalkkoja ei nosteta eikä mitään sellaista, joka häiritsisi sitä, sitä, rikkaita amerikkalaisia, jotka johtaa itse asiassa sitä epädemokraattista puoluetta rahoittajina ja muuten taustavaikuttajina. Ja sitten taas republikaanipuolueella on kanssa tämmöinen hyvin voimakas oma äärilaitansa. Se on ehkä vain noin 10 prosenttia, ehkä pienempikin, se on tämmöinen ääriuskonnollinen ö, tuota, ryhmä, ja se ryhmä ei sitäkään haluta menettää. Jos republikaanit menettää tämän ryhmän, niin silloin he menettää vaalit. He eivät nämä enää sitten mene äänestämään ollenkaan. Niin tavallaan tässä ollaan näiden tällaisten asioiden kanssa koko ajan tekemisissä kuin Yhdysvalloissa ollaan, kun siellä on vain kaksi puoluetta. Eli se voisi kyllä tietysti helpottaa tätä tilannetta, jos siellä olisi useampia puolueita, mutta todellisuudessa siellä ei ole nyt minkäänlaista painetta tähän, koska ö, nämä, jotka mahdollisesti muodostaisivat oman puolueen, ne hyötyy tästä tavattomasti tästä vahan kieliasemasta. Ja sen takia ne toimii niin kuin ne toimii ja pysyy siellä omissa puolueissaan. Tämmöisessä maailmassa me elämme ja joka päivä nämä asiat vaikuttaa meidän myöskin tulevaisuuteen. Minkälaisen tulevaisuuden sinä haluat? Haluatko sinä, että meidän tulevat sukupolvet on aivopesty näiden niin sanottujen asiantuntijoiden ja poliittisten politrukkien kautta, niin että tämmöinen itsenäinen ajattelu, asioiden selvittäminen, taustojen selvittäminen ja vastapuolen argumenttien tuota, läpikäyminen ei ole enää sitten niin kuin sallittua. Siis kun mä käyn näitä argumentteja, niin mulla ei ole tietysti aikaa käydä molempia. Koska mediastahan ne kuulee. Kaikki me kuulemme, mitä tämä epädemokraattinen puolue Amerikassa, mitä se kannattaa, mitä se ajattelee, mitä se haluaa meidän ajattelevan, eli ei ajattelevan oikeastaan itsenäisesti yhtään mitään. Niin mä yritän tuoda sitä vastapainoa näissä. Ja tämmöistähän se on. Ja jos haluat olla pohtimassa, älä epäröi tilaa tämä kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsit peukuta, minä peukutan teille. Peukuttaminen, tykkääminen, tilaaminen. Sen tärkein asia on, että tämäkin video leviäisi. Ja ihmiset rupes vähän niin kuin ajattelemaan, että mihinkä tässä nyt oikein on menossa. Tämä siis vaikuttaa kaikkiin Suomen kansalaisiin ja kaikkiin puolueisiin, tämä aivopesu. Ja kaikki niin kuin se tämä, että Mika Aaltola on saanut noinkin suuria prosentteja, se kertoo, ei, se kertoo tästä järjestelmästä. Eli tässä voidaan, niin kuin, mä kerroin teille, että mulle on muutamat toimittajatkin sanoneet, että Yle esimerkiksi pystyy yhtäkkiä nostamaan ihmisen suosikeksi, vaikka 83 prosenttia saada, saada tukea. Ja yhtäkkiä laskea ihmisen. Siis tämä median valta, ja sen takia pitäisi kysyä, kuka se median takana on. Ketkä ne on ne, jotka siellä niitä päätöksiä tekee toimituksissa ja muuta. Ja mitkä on kaikki kytkökset. Ja tosiaan, kun mä katsoin tätä MOT-ohjelmaa, niin olin järkyttynyt. Siis sehän haastatteli ihan vaan näitä viranomaisia ja hyväksy kaiken, mitä he sanoo. Se MOT on menettänyt kyllä ihan täysin. juttunsa se on ilmeisesti liittynyt tähän nyt tähän tähän nykyiseen vihervasemmistopolitiikkaan. Siis, siis sillä ei ole enää hampaita ollenkaan. Ja se oli aika järkyttävää seurata sitä. Eli joskus Motte on kuitenkin jo yrittänyt ainakin tutkia jotain. Mutta nyt Suomesta on ilmeisesti koko journalismi, tutkiva journalismi, aika lailla kuollut. Valitettavasti. Toivotaan, että herätys tapahtuisi viimeistään toinen huhtikuuta ja me saataisiin sellaisia ihmisiä, sellainen eduskunta, joka valitsi, tai tulisi sitten valituksi sellainen hallitus, joka lähtisi tekemään näitä terveitä, vaadittavia uudistuksia niin, että tämä hyvinvointiyhteiskuntakin voitaisiin pelastaa tai palauttaa. Ja se pitää alkaa koulujärjestelmästä kaikesta. Ja nämähän ei poliitikot halua edes keskustella, ne haluaa ääniä, ei ne halua keskustella siitä, että tämä koulujärjestelmä on mätä. Ja suosittua puhua siitä. Ja niin näin edespäin. Mutta ajattele sinä. Sinulla on oikeus ajatella ja nähdä missä me mennään ja mihin ollaan menossa ja mihin meidän pitäisi mennä. Kiitos paljon. Hei hei!